Morjesta kaikille ja oikein hyvää joulukuuta. Haaste on nyt saatu päätökseen, eli 3 kuukautta aamuinteja, 3 kuukautta ilman alkoholia, 3 kuukautta ilman somea, terveellistä ruokavalioa, liikuntaa. Ja pakko sanoa, että on kyllä tosi hyvä fiilis ja iloinen fiilis, että sain ton haasteen tosta tehtyä. Ja jotenkin tyhjä olo tietysti myös. Ja nyt kun toi urakka on saatu päätökseen, niin ton haasteen aikana, kauan ennen tuota haastetta jo myös, mutta pitkään mulla on ollut jo päässä idea, ajatus, että mä haluan testaa tätä somea, YouTubea, näin edespäin, että pystyykö tätä tekemään duuniksi. Koko seuraavan vuoden mä tuun pyhittämään silleen, että mä teen teille videoita, halusitte te tai ette. Ja aloitetaan nyt ihan Weekend Leaguean parissa. Et varmasti tulee muitakin videoita, mutta tässä on editoinut tässä nyt tämmöisen Weekend Leaguean videon, vähän niinku kooste-tyyppisen. Toivottavasti tykkäätte siitä. Ennen kuin mennään videoon, haluan vielä sanoa, että nyt kun tuutte mua täällä näkee, ja tää on nyt oikeasti mun seuraavan vuoden tavoite, että mä pystyn tekemään tästä itselleni ammatin. Se on ainoa asia, mihin mä keskityn tällä hetkellä, niin oon kiitollinen, jos tilaatte tämän kanavan, tykkäätte tästä videosta, seuraatte mua IG:ssä. Ei muuta, mennään videoon. Toivottavasti tykkäätte ja saa antaa palautetta. Tämmönen joukkue mulla tässä nyt on, ja tätä lähdetään nyt parantelemaan aika kovalla kädellä, ja tavoite olisi totta kai mahdollisimman nopeasti saada semmonen hyvä jengi tänne kasaan. Mut mä uskon, että pystytään vähintään ränkki 5 tällä joukkueella ottaa. Tältä äijältä odotan paljon. Turamin evoluutio, Griezmanni, hyvä kärkipari. Veikkaan, että lähtee aika mukavasti rullaan tää meidän Weekend League tänään. Lähdetään kattoo. Ousmane Dembélé. Olha o gol do Dembélé. Homma toimi. Rehellisesti kyllä mä en edes tiedä, miksi mä katon nää joukkueet, koska mä tiedän, että mä tuun voittamaan kaikki pelit. Siis paljon mua nussitaan nyt ATM. Älä vittu, ei jaksa punasta. Bombokat! Otappa tommonen kiinni. Otappa tommonen kiinni. Mä en tiedä miksi jengi haukkuu tätä vitun peliä aina. Mä fiilaan niitä vitusti. Turam. Turam. Otetaan yksi matsi vielä ja sitten mä menen käymään saunassa, vähän järvessä ja saunomassa ja sen jälkeen jatketaan. Eli myöhäiseksi menee tänään, mutta mun on pakko ajat ottaa pieni breikki. Monta tuntia putkeen mä oon striimannut? 10 kohta. Niin pelataan tää yksi matsi vielä ja sitten käydään saunassa. Ai. Hyvä hierro. Siis toi hierro on kyllä paska. Siis se on ihan vitun paska. Pitää päästä eroon siitä hyvin pian. Miten blessaa ilmaisella?
Ihana. Nyt täräytetään. Näin! Siis Turamia ei pysäytä mikään. Tää äijä on siis veturi. Bombokat! Täräytys. Ne, jotka on ollut täällä aamupäivästä asti, niin ilmiantakaa ittenne. Mä haluan antaa teille pienet uploadit, koska voin kertoa, että ainakin tällainen vittua, mä en edes tiedä mitä mun pitää sanoa enää. Äijät. 10 tuntia putkeen. 10 tuntia putkeen. Me ollaan vittu niin takaisin kuin ollaan ja voi. No niin jätkät ja tyttäret, jotka tätä videoa ikinä kattookaan, niin nyt on saunassa käyty. Tällä joukkueella rekordi tällä hetkellä taitaa olla 5 ja 3. Ja katsotaan miten meidän käy. Nyt fokus. Oh shit. Pari tyhmää ällää tuli otettua tossa. Aikaisemmin kun pelas olisi pitänyt vain chillata hetki. Mutta ei se mitään. Nyt ei vaan saa hävitä noita pelejä. Seuraava peli sitten vaan. Äijät, mä oon ihan pinteessä. Mikä tää tyyli on? Siis olisi kiva päästä edes vastustajan puolialueelle. Puolialueelle. Mikä se on vittu? Vastustajan puolikkaalle. Nyt. Let's get it. Mä olen. Näytän niille. Wow. Ai. Courtois. Mandem. Joo, pieni jäynä Ljungbergiltä sieltä. Hyvä. Ja nyt on Griezmannilla tilaa. Turami. Käännä. No vähän löysä kuti, mutta pistetään nyt meikäläisen piikkiin tällä kertaa. Ja Saliba, komea prässi. Nyt alkaa dieseli lämpeen. Nyt ei voi mitään, kun dieseli alkaa lämpeen. Näettekö te? Nyt alkaa dieseli lämpeen, vittu. Ljungberg, takakarvaus. Möndi, noni. Taas siitä. Griezmann. Täräytä. Ja se on siellä. Ja siellä on maalen ja täräytetä. No ei täräytetä oikeesti. Noni. Ja Griezmannin paraatipaikka. Tää on aika kiva muuten täräyttää tästä maali. Voin muuten kertoa. Oisko tossa noin aika hyvä? Joo, kyllä se oli aika kova siinä. Tärkeä voitto sieltä. Nyt on 6 ja 4, oisko? Jaha, ja homma jatkuu. Kato, Turami läpi. Se on siellä. Voi nyt jo sanoa. No ei näköjään pysty. Ai. Siis mä oon kyllä paska. Timo! Heti kun menin kehuun. Joo, pausata mut vittu. Mitä saa paljon mä annan sulle nyt? Ei oo paitsio. Ei tällä niitä jalka vittu. 1 nyt. Kiitos. Äijät, tullaanko vielä? Tullaanko me? Nyt Griezmann, nyt jos et sä vittu. Vamos! Vamos! Mikä comeback? Mikä comeback? Hei, 2-0 mä en oikeesti jaksa. Hei. Joulukalenterin kunniaksi. Vittu. Pidä pääs. Ihan. No niin, sitä minäkin. Me saatiin Ei jumalauta.
Nyt, Turam. Nyt. Nyt jos et saa tee, niin mä pikamyyn sut. Ihan vitun sama, vaikka sä oot mun paras pelaaja. Mennään, Turam. Äijät, miettikää tätä viimeistä kulunutta puolta tuntista, mitä te olette todistanut täällä striimissä. Niinku, onks toi fresh sun mielestä? Mä vaan kysyn. Onks toi fresh sun mielestä? Tää on niinku käsittämätöntä. Tää on niinku käsittämätöntä. Mä en niinku oikeesti käsitä. Ja nyt mä voitan. Miksi? No. Pora. Paitsi jo. Väitäks sä, että tässä on jotain järkeä, että mä vedän pelin aikana vittu 25 kertaa maalia vahtia päin ja mä en saa yhtäkään maalia, en edes vahingossa. Ei tässä oo mitään järkeä. Mä en tiedä mitä täällä tapahtuu oikeesti. Vittu. Siis mä otan jonkun ränkki 7 tästä oikeesti. Siis äijät, ei tää oo todellista enää. Ärsyttävä pelaaja. Noin. Kuusi ja 7. Mua on oikeesti nussinut tän striimin aikana niin paljon, että mä siis... Ei niinku, like never before, äijät. Siis tää lähtee 3-3 menee. Sitten mulle tulee joku... Kiitos kaikille, että olette jaksanut katsoa näin paskaa Fifaa vittu. Anteeksi ja kiitos. Nyt viimeinen matsi. Kyllä mä veikkaan, että meidän on pakko tehdä vielä ikoni tän jälkeen. On tää ollut niin suuri GVL oikeesti. Äijät, miksi täällä on Ronaldinho? Ai ei se ollutkaan Ronaldinho. Mä luulen, että toi muija on Ronaldinho, mutta se olikin joku. Ronaldinho. Kato, hierro. Sä et jää paljon. Huhhuh. Ainakin on aika vitun selkeät lampaat ja lei. Voitiks mä? Please. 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 Katsotaan, niin mä vielä hävisin tän ja mä saan jonkun ränkki 7 tästä. Hyvä. Eli ränkki 6. Oh my days. Ränkki 6 tuli. Ei oikein oo sanottavaa kyllä tästä Weekend-liigasta tällä kertaa. Näitte kyllä kaikki itse mitä tapahtuu. Mulle annettiin ihan huolella. Välillä se on tämmöstä. Nyt käydään kattoo vielä noi lampaat ja leijonat. Elikkä mä siirrän itse asiassa itteeni pikkusen tästä näin. Mistäs mä saan tosta? Heitetään mut
tonne. Elikkä tän Weekend Liigan lampaat ja leijonat, ja aloitetaan tällä kertaa vaikka lampaista. Tää äijä oli niin lammas, että edes lammas ei riitä. Jos tätä äijää sanoo lampaaksi, niin se on tälle kehu. Tää oli joku vittu, joku näätä tai joku ahma, joku niinku, siis tylin kameli, ei edes kameli, kameli niinku on kunnia. Siis sekin on niinku, mä en edes tiedä. Tää ei oo lammas, tää on vittu hamsteri. Joo. Muita lampaita tänään. No Lundberg oli aika vitun paska. Anteeksi, täällä ei saisi kiroilla, mutta toi oli ihan hirveä. Leijonia, mä en tiedä, että voiko Ränkki 6 antaa kellekään leijonaa, mutta kyllä Thuram, tää on kova äijä, ei voi mitään. Siinä oli lampaat ja leijonat. Sitten käydään avaamaan nämä paketit tähän videolle. Näissä ei nyt ihan hirveästi varmaan jälkipolville kerrottavaa jää, mutta avataan nyt kuitenkin. Sieltä Kvaratskhelia ja sieltä Maiknani, Martínez ja viimeisestä tuli De Ligt. Mä otan tän Maiknanin, kun mä teen ikonin vielä tosta, niin saadaan vähän fodderia sinne. Kyllä on aika niinku Weekend Liigan näköiset palkinnotkin tällä kertaa, pakko myöntää. Sitten täällä olisi tämmöset. Ensin tää oli varmaan paras pelaaja, minkä mä tuun tosta Champions Mode Masterista, ei kun tosta näistä pakoista saamaan. Pari Team of the Weekia. Muija skipataan, ei jaksa. Joo, siis Stan Away. Sitten tämmönen. Komi. Norsun luuranni. Ei olekaan kuin Irlanti. Irlanti ja Championship. Azaz. Sitten vielä nämä pakat, millä ei todennäköisesti tee mitään. Skipataan vuolokautti. Joo, ei jaksa. Ja sitten vielä viimeinen pakka. Ja yksi aivastus tohon myös. Joku muija. Varmaan toi Real Madridin, ei, tää on toi. Rehellisesti mä en tiedä. Joku muija sieltä tuli. Ona Battle. Okei. Alla voisi olla vaikka Mbappe. No ei. Joo. Elikkä ne oli semmoiset pakat ja semmoinen Weekend Liiga. Mä teen kyllä ikonin tähän vielä. Joo, Weekend Liiga ja palkinnot oli sen verran huonoja, että viimeinen mahdollisuus tehdä tästä videosta hyvä, tai ainakin pakkojen osalta hyvä. Viihdyttävä tää varmaan on, mutta pitää nyt vielä koittaa ottaa päivän viimeinen vinni. Ja tai vittu itse asiassa päivän ainoa vinni. Ainakin tällä videon osalta, niin koitetaan nyt painaa tosta ikoni vielä. Ja ei jaksas pitää mitään puheita. Pistetään auki. Ainakin se on äijä, se on hyvä. Kami. Oh my fucking days. Älkää jaksako vittu. Rikelme. Tää on tylin pelin hitain ikoni. Tänään ei kyllä niinku maksele. Ei sitten vaikka kuinka yrittäisi. Tyyliin pelin huonoin ikoni. Ehkä jopa huonoin. Mutta sanotaan nyt vaikka, että huono nähdä. Tää ei niinkun siis. No vitosen skillit, mä veikkaan, että mä pystyn kokkaan tällä jonkun verta, mutta kyllä tää niinkun aika niinku hirveä on, rehellisesti. Joo. No, ei voi mitään. Mä haluan tässä vaiheessa kuitenkin kiittää kaikkia, jotka tämän videon katsoi. Ja tästä alkaa nyt uusi erä. FIFA-juttuja on tehty jo pari vuotta, YouTubeen ei vielä. Niin tervetuloa mukaan niillekin, jotka ei vielä ole näitä mun juttuja kattellut. Ja takki aika tyhjä, rehellisesti tällä hetkellä. 2 Weekend Liigaa takana. Niin ei muuta kuin kiitos ja nähdään ensi videolla. Ja muista tykätä ja tilata ja seurata ja nämä meiningit kanssa. Niin ollaan kuulolla. Se on moro.